Mä oon Adam Adam, kansanterveystieteen opiskelija Tampereen yliopistolta ja olin THL:ssä harjoittelijana tammihelmin maaliskuun, mutta en ole nyt enää ja tällä hetkellä työstän kovaa vauhtia graduni, ja joka liittyy myös maahanmuuttajiin. Mä tutkin maahanmuuttajien lihavuutta ja ylipainoisuutta ja lihavuutta. Ja eilen Päivikiltä kysyttiin, mistä johtuu, kun hän puhuu maahanmuuttajien kroonisista sairauksista. Häneltä kysyttiin, mistä johtuu siitä, että somalinaisten keskuudessa ylipainoisuus ja lihavuus on niin yleistä, niin sitä mä ajattelin, että sitä mä tässä minun gradussanikin selvitän, että mitkä taustatekijät ovat yhteydessä. Vähän Päivikki antoi hyvän vastauksen eilen, mutta mä vähän syvemmin tutkin tässä mun gradussani, mitkä ne taustatekijät ovat ja miten ne niin kuin eroaa koko väestöön verrattuna. Mutta tänään kerron teille vähän somalikulttuurista, ja se sopii just hyvin tähän kurssin teemaan, kun täällä on tosi paljon ihmisiä, jotka kohtaavat työssään somalitaustaisia. Jos saan kysyä, kuinka moni, jos nostaa kättä, niin on aika paljon. No niin. Elikkä, jos mä aloittaisin siitä, että kertoisin vähän sen somalikulttuurista, että se on kollektiivinen kulttuuri. Somalikulttuuri on yhteisökesken elämäntapa, siinä korostuu tosi paljon. Siinä yhteisön sisällä autetaan toinen toisiaan ja ollaan tiivisti yhteistyössä. Ja varsinkin tämä näkyy Suomessa, että kun on tosi vähän somalitaustaisia Suomessa, niin se yhteisö on tiiviimpää. Että täällä tiedetään toisten asioista. Se on joskus erittäin ehkä, voi sanoa, että syrjäytymiselle ei ole mahdollisuutta, koska kaikki niin kuin puuttuu toistensa asioihin ja auttaa myös ongelmatilanteissakin ja niin edespäin. Mutta eilen hyvä ystäväni Mikko kertoi myös, että yhteisökeskeinen elämäntapa näkyy myös suomalaisessa historiassa, suomalaisessa yhteiskunnassa. Että siinä voi vähän sitten peilata. Ja tämä somalialainen sanonta kuvastaa hyvin tätä yhteisökeskeistä elämäntapaa, joka sanoo usein minä ottaa etäisyyttä muistan. Somalikulttuurissa klaanijärjestelmä on erittäin vahvasti esillä. Se on ehkä, sitä voisi verrata suomalaiseen eduskuntapuolueisiin, mutta klaanijärjestelmä perustuu sukuun. Se ehkä eroaa sillä lailla. Ja klaanit ovat perinteinen ja tärkein sosiaalinen ryhmä. Ja klaanit tarjoaa turvaa ja suojaa ja ehkä kuuluvuuden tunnetta johonkin. Sitten on myös tällainen nomadikulttuuri, eli paimentolais-kiertolaiskulttuuri, missä kierretään sadekausien mukana. Ja tässä kuvassa näkyy hyvin, että mitä se tarkoittaa, että nomadeilla on yleensä kameleita ja he hoitavat karjaa. Elinkeinona on maanviljely ja eläinhoito, mutta on myös maanviljelijät erikseen ja sitten on kaupunkilaiset myös. Mutta tarkkaa tilastoa ei ole minulla, eikä koitin etsiä, kuinka paljon on nomadeja, kuinka paljon on maanviljelijöitä ja kuinka paljon on kaupunkilaisia, mutta en ole löytänyt tai törmännyt itse mihinkään tarkkaan tilastoon. Tässä on vähän se, miltä Somalia näytti 80-luvulta. Somalia oli erittäin kuuluisa valkoisista rakennuksistaan. Siinä näkyy italialainen arkkitehtuuri myös, koska somalialaiset olivat italialaisen kolonialismin saaneet vaikutteita italialaisesta arkkitehtuurista kolonialismin aikana. Ja sitten somalialaiset oli erittäin tunnettuja heidän naisten koripallojoukkueestaan. Ja toinen oli suosittu urheilulaji oli myös lentopallo. Että jos kohtaatte somalinaisia jossain, niin te voitte kysyä, kumpaan leiriin kuulutte. Oletteko lentopallojoukkueessa vai koripallojoukkueessa? Ja tämä koripalloharrastaminen näkyy nykyäänkin, että Suomessa harrastetaan. Jos lähdetään liikkumaan, niin somalinaiset lähtee pelaamaan koripalloa. Ja jopa Somaliassa on edelleenkin tällä hetkellä, en tiedä onko maajoukkue, mutta somalialainen koripallojoukkue on, ja se on sellainen ehkä kansallislaji. Miehillä taas on joku jalkapallo ja sitten tai juoksu. Sitten Somalia oli tunnettu
Intian valtameren valkoisena helmenä juuri, kun oli paljon valkoisia rakennuksia, mutta sitten 90-luvulla vähän muuttui, kun alkoi sisällyssota, tuossa kaikki infrastruktuurit ja sitä, se sisällyssodan seurauksena muutettiin pakoon eri puolille maailmaa. Ja sisällyssota loppui 20 vuoden jälkeen, ihmiset palaa takaisin Somaliaan, jopa eläimetkin palaa. Tässä oli hyvä uutinen siitä, kuinka 20 vuotta sitten maanpakoon joutunut elefantti nimeltään Morgan palasi sitten 20 vuoden jälkeen takaisin Somaliaan. Ja tämä oli mun mielestä erittäin mielenkiintoinen. Mä ajattelin näyttää sen teille, että eläinten vaistot on jollain lailla mielenkiintoisia, kuinka hän niin kuin tämä Morgan vaistos, että tilanne Somaliassa on rauhoittunut ja marssi satoja kilometriä takaisin kotiseudulle. Mutta tällä hetkellä kuivuus ja nälähätä on se, mikä on niinku vaivaa Somaliaa. Kuivuus, joka nytten on siellä, on ehkä pahin laatuaan. Ja somalialaiset Suomessa ja ympäri Eurooppaa keräävät yhteisiä varoja. Lähetetään Somaliaa, yritetään auttaa moni ihminen ja eläimet on kuolleet juuri kuivuuden ja nälähädän takia. Ja varsinkin nomadit ja paimentolaiset on kärsineet eniten, koska heidän elinkeino, eläimet, karjat, kamelit ovat kuolleet ja he myös jollain lailla sitten ovat menettäneet sen heidän elinkeinonsa. Niin sitten itse olen mukana tällaisessa projektissa, Suomen somaliverkostoprojektissa, jonka tavoitteena on ennaltaehkäistä tätä Somalian ilmastonmuutoksen johtuvasta aavikoitumisesta istuttamalla 20 000 puuta. Ja tämä on tosiaan tällainen joukkorahoituskampanja, joka käynnistyy, ja mä ajattelin, että saatte ensimmäisenä tietää tästä, että tämä tulee olemaan nyt lähipäivinä käynnistyy tämä joukkorahoituskampanja. Jos törmäätte tähän, niin lähtekää mukaan, että oliko jo minimi, en tiedä, siellä oli mesanaatin sivulta löytyy sitten lisätietoja, tai minultakin voi kysyä lisätietoja tähän aiheeseen liittyen, mutta tavoitteena on istuttaa puuta, jotka ennaltaehkäisee sitä aavikoitumista. Jos yleisimmät infektiosairaukset, niin nämä on THL:n sivulta. Ehkä mä en tähän mene sen syvällisemmin, koska Hanna ja Eeva tulevat tästä seuraavaksi kertomaan, mitkä rokotteet kannattaa ottaa, jos meinaa lähteä nyt Somalialle lomalle. Onko näin? Joo. Eli kuinka paljon sitten somalialaisia on Suomessa tällä hetkellä? No, ensimmäiset somalipakolaiset saapuivat Suomeen 90-luvulla, ja tällä hetkellä arvioidaan somalitaustaisia olevan noin yli 16 000. Ja Migrin mukaan Suomessa asuu merkittävin yksi Euroopan merkittävimmistä somaliyhteisöistä. Ja mä oon jollain lailla Migrin kanssa samaa mieltä, ja ehkä tämä johtuu, jos nyt tarkastellaan muita somaliyhteisöjä, esimerkiksi Ruotsissa, Englannissa ja Norjassa, heitä on siis määrällisesti enemmän, mutta se yhteisö ei ole ehkä yhtä tiivis kuin Suomessa oleva somaliyhteisö, jotka on erittäin paljon aktiivisia. Se näkyy myös, Suomi on jollain lailla järjestöjen luvattu maa. Se näkyy myös somalitaustaisista, he ovat aktiivisesti mukana eri järjestöissä, he ovat perustaneet omia järjestöjä, he ovat mukana kehitysyhteistyössä ja jollain lailla somaliyhteisö on tiivis ja sen voisi sanoa ehkä. Siinä mielessä olen samaa mieltä Migrin kanssa, mutta määrällisesti somaliyhteisö ehkä, jos vertaa nyt Ruotsiin, Norjaan, Englantiin, niin heitä on paljon vähemmän. Tällä hetkellä somalialaistaustaiset ovat suuri yksittäinen muslimiryhmä, mutta se saattaa muuttua nyt lähitulevaisuudessa, kun paljon irakilaistaustaisia on tullut nyt. Ja jos he saavat oleskeluluvan ja kun tämä prosessi siis päättyy jossain vaiheessa, niin tiedämme kuinka paljon on siis sitten irakilaistaustaisia täällä, niin he tulevat olemaan luultavasti suurin yksittäinen muslimiryhmä ja sitten somalialaiset toisena. Tässä on vähän niin kuin somalialaisten määrä tai kasvu nähtävissä 90-luvun alusta. Jos tarkastellaan niin kuin ikäryhmittäin, me näemme, että alle 14-vuotiaita on tosi paljon.
Ja sitten sen jälkeen tulee 25-34-vuotiaat. Ja mielenkiintoista tässä on, että eläkeikäisten somalitaustaisten määrä lisääntyy myös. 90-luvulla niitä ei ollut lainkaan, ja sitten kun katsoo, että kyllä niitä alkaa olemaan jo pikkuhiljaa. Sitten jos mä puhun vähän somalialaisten terveyskäsityksestä, niin käsitykset terveydestä ja sairaudesta ovat kulttuurisesti ja uskonnollisesti rakentuneita, mutta ensisijaisesti terveys nähdään voimavarana. Terveyteen kuuluvia ominaispiirteitä ovat fyysinen kunto, psyykkinen terveys, sosiaaliset suhteet ja sitten sairauksien puuttuminen pidetään niin kuin terveytenä. Ja somalialaiset ensisijaisesti turvautuvat lääketieteelliseen hoitoon. Sen jälkeen itsehoitoon ja kansanlääkintään, niin itsehoitoon ehkä turvautuu iäkkäimmät ihmiset. Vanhempi ikäryhmä luottaa enemmän yrittäjiin ja heillä on vähän, ehkä se kulttuurisesti tulee myös siihen, että luottavat enemmän siihen yrittäjien vaikutuksiin ja näin, niin edespäin. Mutta sitten psyykkisissä sairauksissa käännytään parantajien puoleen. Ja hoitokeinoina on koraanin resitointi ja parantajilla on paljon hoitokeinoja tähän, mutta kansanlääkintään juuri käännytään vasta silloin, kun koetaan, että sairaus johtuu jostain muusta, jostain psyykkisestä. Jos katsotaan maahanmuuttotutkimuksen pohjalta somalialaistaustaisten terveyspalvelujen käyttöä, niin somalialaistaustaiset käyttävät ensisijaisesti terveyskeskuslääkärin vastaanotolla ja sitten alle 2% käy muualla kuin Suomessa hoidossa. Jos tämä vähän peilaa siihen, että somalitaustaiset luottavat juuri ja turvautuvat ensisijaisesti länsimaalaiseen lääketieteeseen, eli se osuus, joka turvautuu siihen parantajiin tai itsehoitoon, on erittäin pieni. Sitten haasteita kyllä aiheuttaa myös se, että edelleenkin somalitaustaiset naiset, tai ainakin maamututkimuksen pohjalta somalitaustaiset naiset osallistuvat heikosti terveystarkastuksiin ja seulontoihin. Ja itselleni ei ole vastausta tähän. Mä olen yrittänyt pohtia, mistä se johtuu, mutta ehkä se liittyy siihen, että kutsut lähetetään postitse ja ehkä se suomen kielen taito ja tietoisuus seulonnoista ehkä puuttuu. Olen kuullut myös, että saattaa johtua siitä häpeästä, että ei haluta riisuutua siinä tarkastuksien tai seulontojen yhteydessä. Itse en tiedä, niin kuin minulla ei ole vastausta tähän. Olisi ehkä, jos jollain joku täällä yleisöstä osaa peilata tähän, mistä tämä voisi johtua, niin olisi mielenkiintoista kuulla, mutta minulla ei ole vastausta. Mä olen yrittänyt myös kysellä tästä niin kuin ystävien kautta, mutta sitten jotkut on myös sanonut, että se voi johtua siitä, että somalialaiset on aika pitkälti, heillä on vahva kohtalon usko, että he luottavat siihen, jos tulee joku sairaus, niin sitten on tullakseen, että sille ei voi mitään. Että se ehkä näkyy myös siinä, että ei hakeuduta niin kuin seulontoihin. Tämä on kyllä sellainen aihealue, mitä voisi tarkemmin vähän niin kuin tutkia ja selvittää. No, jos puhutaan somalialaisten kohtaamisesta haasteista, niin kommunikaatiohaasteet on se ykkösiä, että ei osata niin kuin kommunikoida, tai jos hakeudutaan hoitoon, niin sitten se voi olla kieli tai muu, tai sitten koetaan, että itse on törmännyt siihen ilmiöön, että yritetään liioitella niitä oireita ja sitten uskotaan, että päästään hoitoon just sen takia, että jos on paljon oireita ja sitten jos ne tuo esille, että voi olla, että soittaa ja jos hoitaja sieltä, terveyshoitaja tai lääkäri kysyy, mikä on, niin saatetaan sanoa, että liioitella niitä hoitoja, jos kysyy mihin koskee, niin koskee joka paikkaan. Ja sitä niin kuin yritetään niin kuin jotenkin, tai se on sellainen, että he kokee, että mitä enemmän he korostavat sitä heidän oireitaan, niin sitä nopeammin he pääsisivät hoitoon. Niin tämä on tällainen, mitä mä olen itse huomannut. Sitten tietenkin on erilaiset terveyskäsitykset, jotka aiheuttavat haasteita. Että puhutaan samoista termeistä, mutta käsitykset on ihan erilaiset. Niin se aiheuttaa myös paljon haasteita.
tosiaan paljon itse on ollut yrittänyt tulkaamassa näitä terveyskäsityksiä. On tosi vaikea tulkata, kun ne ei voi sanasta sanaa kääntää. Ja no, jotkut on jopa humoristisia, mutta se on just nämä, että kulttuurisesti pohjautuvia terveyskäsitteitä on tosi vaikea tulkata. Sitten on lisääntymisterveys ja se tietoisuus, mitä siitä ehkä kulkee, että ei ole paljon tietoa tästä lisääntymisterveydestä. Esimerkiksi somalinaiset ei käytä paljon, tai ehkäisyn käyttö on vähäistä somalitaustaisilla naisilla ja se saattaa johtua, kun ei tiedetä paljon. Sitten siinä on kulttuuriset käsitykset, siinä liittyy osittain myös siihen, ettei käytetä ehkäisyä. Ja sitten minun korviin on myös kantautunut se, että esimerkiksi e-pillereiden luullaan olevan jonkunlainen että se oletetaan, että e-pillereiden syönti tappaisi sikiön, että tällaisia niin kuin olettamuksia, jotka ei pohjaudu mihinkään tietoon, on yleistä. Ja sitten varsinkin, kun se on ehkä sellainen aihe, mistä somaliyhteisöstä ei puhuta paljon. Ihmiset, jotka käyttää ehkäisyä, niin ne ei halua sitä niin kuin kertoa avoimesti. Ja sitten varmasti liittyy tähän kaikenlaista muutakin, että tämäkin on sellainen aihealue, mitä voisi niin kuin tutkia tarkemmin. Sitten mielenterveys on myös sellainen mielenterveyteen mukana, tai siihen liittyy stigma, josta ei haluta puhua. Yhteisö on, kuten alussa mainitsin, tämä on yhteisökeskeinen elämäntapa. Kaikki tietää kaiken asioista, ihmisten asioista, ja sitten kun joku leimataan hulluksi, niin sitten se hullu leima jää ja pysyy. Niin sitten siitä on tullut sellainen ehkä tabu, ja sitten pelätään sitä stigmaa, joka voi tulla niin kuin tämän mielenterveyden mukana, ja sitten näistä asioista ei sitten puhutaan ja ne aiheuttaa haasteita. Ehkä jos mä lopuksi sanoisin, että on hyvä muistaa varata riittävästi aikaa ja tilata tulkki tarvitseessa ja sitten tutustua potilaan terveyshistoriaan. Ja mä mietin kans, että mä haluaisin kuulla teiltä, kuinka se käytännössä toimii, että onko mahdollista aina varata tulkki ja mahdollistaako käytännöt niin, että aina tilataan tulkki, kun akuuttitilanteessa tulee potilas ilmestyy, ja sitten onko mahdollista, että jopa tulkin tulisi tutustua potilaan terveyshistoriaan. Ja ehkä siinä on myös haasteita myös, että aina ei ole historiaa sitä potilasta. Niin ensisijaisesti ehkä mä ajattelen, että lasta ei saa missään nimessä käyttää tulkkina, mutta usein se menee niin, että lapsi toimii tulkkina ja kun ei saada tulkia paikalle, tai se on haasteellista saada tulkia paikalle, koska tulkitkin ovat kiireisiä ja pitäisi saada joku nyt tähän niin kuin saman tien, niin se ei vaan noin onnistu. Niin se on myös näitä haastekohtia. Sitten on tosiaan paljon kirjallisuutta käännetään somalian kielellä, se on hyvä, mutta sitten kun pitää huomioida, että voi olla luku- ja kirjoitustaidottomuus siinä somalialaistaustaisilla, niin se ei auta, että annetaan sitten somaliaksi jotain niin kuin kirjallisuutta mukaan tutustuttavaksi. Sitten tärkeää myös kuunnella potilaan käsitys sairaudesta ja nähdä käsiteltävä asia potilaan näkökulmasta. Ja ehkä jokaisen kulttuurin takana on ihminen, niin ehkä tärkeintä on kohdata ihminen ihmisenä ja ehkä siihen mä lopetan, mutta olisi kiva kuulla teiltä kommentteja, varsinkin kun itse minua kiinnostaa juuri tämä somalialais- tai maahanmuuttajataustaisten terveyden ja hyvinvoinnin tutkiminen. Ja sitten ehkä saisin teiltä myös jotain lisätietoa, mitä te kohtaatte siinä teidän töissä ja mitä voisi tutkia vähän niin kuin lisää ja tarkemmin. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia Adam oikein elävästä ja mielenkiintoisesta esityksestä. Ja nyt teillä olisi erinomainen tilaisuus kysyä kysymyksiä somalikulttuurin asiantuntijalta. Olkaa hyvä. Joo, ensin sieltä taaempaa ja sitten tänne. Joo, mä oon Marjaana Pitkäpääsi, erikoistuva lääkäri HYKSin infektioklinikassa ja
on somalitaustaisia potilaita usein. Yksi ongelma on se, että poliklinikka-aika on usein puoli tuntia. Ja jos siinä on tulkki mukana, niin siihen puhumiseen käytetty aika, siihen menee kaksinkertaisesti se aika kuin, että jos meillä on sama kieli. Niin sitä halusin kysyä, että kuinka paljon somaliyhteisössä puhutaan ja korostetaan sitä, kuinka tärkeää olisi oppia suomen kieli, koska myöskään meidän terveydenhuollon resurssit ei välttämättä riitä näihin hienoihin ehdotuksiin, mitä sulla on pidemmistä ajoista ja tulkin saamisesta paikalla, mutta se ei ole aina mahdollista. Ja mä ymmärrän sen, että vanhempien ihmisten on vaikeampi oppia. Mä mietin sitä, että kuinka paljon siitä puhutaan, että kuinka tärkeää olisi oppia suomen kieli. Hyvä kysymys. Kyllä mä oon itse huomannut, että moni yrittää aktiivisesti oppia suomen kieltä, mutta suomi ei ole mikään yksi helpoimmista kielistä, mitä oppia. Ja vaikka itsekin olen asunut täällä pitkään, niin silti tuntuu, että olisi aina opittavaa lisää. Ja sitten kun se jos mietitään vanhempaa ikäryhmää, niin ne hakkaa päätä seinään, kun oikeasti yrittää opiskella suomen kieltä. Ja on ollut yrittänyt mukana opettamassa suomen kieltä ja on ollut on paljon kokemusta siitä, kun yrittää auttaa ihmisiä niin kuin oppimaan, niin en sano sitä ääneen, mutta kyllä mäkin ajattelin, että on tämä mahdoton tehtävä, niin kuin tässä iässä rupeaa suomea oppia, mutta moni yrittää ja moni kokee sen, että ei voi osallistua ilman sitä suomen kieltä ja tuntee ulkopuoliseksi itseään, koska he tarvitsevat koko ajan jonkun tulkin tai jonkun ihmisen siihen mukaan, että pärjää arjessaan, niin sen on huomannut, että se on turhauttavaa myös monelle. Mutta joo, tiedostan näitä haasteiden olevan olemassa. Mä sanoisin vielä lisäkommenttina, että monesti ehkä te ajattelette, että täytyisi osata täydellistä suomea. Mutta esimerkiksi lääkärin vastaanotolla, jos ei ole yhtään yhteistä kieltä, niin silti saatetaan pärjätä jollain tavalla akuuttitilanteessa. Mutta jos maahanmuuttajapotilas osaa edes auttavaa suomea, niin se tilanne on jo paljon, paljon helpompi. Pystytään niin kuin yhdessä elekielen ja niiden muutamien sanojen kanssa. Että haluan myös siihen kannustaa, että ei teidän tarvitse oppia täydellistä suomea, jos se tuntuu hirveän vaikealta, koska tämä on vaikea kieli. Mutta varmasti myös somalia tai arabian kieli olisi meille hirveän vaikea lähteä kirjaimista. Mutta ihan se asenne jo, että jos osaa edes vähän, niin sillä päästään aika pitkälle lääkärin vastaanotolla. Se on parempi kuin ei mitään. Sitten tuli tässä edessä, oli kysymys. Eli mä toimin itse lastenklinikalla ja meillä tämä niinku, ulkomaalaisten potilaiden osuus on niinku, vastaanotolla aika iso. Ja mä oon nyt 10 vuotta ollut tekemisissä somaliperheiden kanssa. Ja kun sä mietit sitä tulkin saamista, niin meillä niinku, mietitään sitä aina sitä tarvetta. Akuuttiin aikoihin, jos tulee päivystykseen sinne, niin se tulkin saaminen paikalle on hirveän hankalaa, koska ne usein painottuu ilta-yöaikoihin ja silloin ei kyllä tulkkia saa siihen. Me on samaa mieltä, että oman perheen lasta ei pitäisi käyttää siinä niin kuin tulkkina, mutta joskus se on tietysti parempi vaihtoehto sekin. Mm-hmm. Yksi asia, mikä auttaa siihen, että me kyllä tiedetään niitä kieliongelmia ja sen, että vastaanottoaikoja voidaan vähän rukata sen mukaan. Eli jos siellä on se puolen tunnin aika, niin sitä pystyy niin kuin varaamaan sen tunnin ajan, jotta se asia saadaan kerralla hoidettua. Sitä tämä meidän kieliongelman kanssa on semmoinen asia, että mun mielestä se on niin kuin selkeästi 10 vuoden aikana muuttunut tosi paljon. Meille tulee enää ihan semmoisia tosi huonosti osaavia tai niin kuin lähes kielitaidottomia somaleja enää hirveän harvoin mun mielestä. Et se sukupolvi on jo pikkuhiljaa vaihtunut myöskin, että se on semmoinen selkeästi, että sieltä ei enää tule samalla lailla niin kuin alkuaikoina. Mutta sen, minkä mä ajattelin sulta itseltään kysyä, että onko sulla semmoinen käsitys siitä, että sieltä kanssa, että se kielitaitohan on parantumassa koko ajan. Onko sulla semmoinen olo, niin kuin, että se... Kyllä, koska jos miettii, että ollaan täällä somalialaistaustaiset, on asunut Suomessa nyt yli 20 vuotta, niin se näkyy siinä, että kyllä vuosien mittaan on se kielitaito kehittynyt, kun on ollut koulussa. Ja sitten kun on tosi paljon syntyneet täällä, niin heitä voi kutsua suomalaisiksi myös, että somalialaistaustaiset, nämä on tosi vaikeita nämä määrittää nämä käsitteet. Se on tosi hyvä eilen, kun täällä
kaikki esitykset alkoi siitä, että määriteltiin maahanmuuttajakäsitteet ensin. Ja edelleenkin minulla on vaikeuksia määritellä näitä käsitteitä, vaikka täällä syntyneet ovat siis suomalaisia. Niin kyllä he puhuvat sujuvaa suomea, mutta sitten ja se näkyy myös, ne puhuvat sujuvaa suomea kotonaan ja vanhemmat joutuu puhumaan suomen kieltä. Se on pakottanut vanhemmat niin kuin opettelemaan suomea, kun he voivat kommunikoida omia lasten kanssa. Ja haittapuolena on se, että somalialaistaustaiset nuoret unohtaa sen somalien kielen, mikä on valitettavaa, mutta siinä usein sattuu, että puhutaan sitä paremmin sitä kieltä, mitä käytetään joka päivä. Miksi sulla Teija siellä? Mä oon Teija Nieminen, lastenlääkäri lastenklinikalta. Mäkin vähän haluaisin haastaa tätä lasten käyttämistä. Mä oon siis lastenlääkäri, että mun potilaanikin on lapsi. Koska kuten tässä nyt on sanottu, niin siis ihan kun päivystykseen tulee, mä oon opettanut kande- ja terveyskeskuspäivystyksessä, niin siellähän ei ole tietenkään mitään tulkkia. Niin kyllä isoveli tai isosisko on aikamoinen aare aika usein, kun yrittää sitä tarinaa selvittää. Ja omalla tavallaan niin kuin sä sanoit, että se yhteisö on semmoinen, että siellä ollaan vastuullisia, niin kyllä niin kuin joku isosisko myös niin kuin on hyvin tavallaan niin kuin hoivaava rooliltaankin jonkun pikkusisaruksensa suhteen. Että hänet saa oikeastaan aika hyvin sitä anamneesia. Että siellä terveyskeskuspäivystyksessä joskus musta tuntuu, että joltain lapselta, ei ehkä somaliperheelle, mutta että joltain lapselta saa melkein paremmin suomen kielelle kysyttyä ne asiat kuin vanhemmilta, jos ne vanhemmat on ummikkoja. Ja toinen asia, mistä mä haluaisin sanoa, että se, mikä musta on meidän semmoinen perisynti, että sitten jos meillä on tulkki, niin me luullaan, että me voidaan puhua ihan mitä vaan. Että jos on perhe, joka on muuttanut Suomeen niin, että ne vanhemmat on ollut aikuisia, niin ei voi ruveta, kun ei oikein tiedä niin kuin esimerkiksi äidin koulutaustaa, että ei voi ruveta puhumaan vasta-aineista ja äidin maternaalisista vasta-aineista, kaiken maailman kummajaisista, että se on ihan niin kuin hebrea ihan millä tahansa kielellä. Että joskus mä oon nähnyt semmoisia ohjeita, joita lähetetään kotiin, jotka on sitten käännetty kielelle, niin mä niin kuin että me ollaan kyllä laitettu tämä englanniksi, tai et just ajattelin, että mä haluaisin nähdä, kun perheen vanhin lapsi kääntää äidille jotain semmoista, että mitä minäkään en meinaa suomeksi ymmärtää. Hyvä pointti, joo. No niin, yksi kysymys, ehditään vielä ottaa siitä edestä. Näin voisi mainoksena vaan sanoa, että kun on näitä tulkkiongelmia, niin meillä kävi vastaanottokeskuksessa tämmöinen kahden maahanmuuttajanaisen delegaatio kertomassa tämmöisestä sovelluksesta kuin Hei, H-E-I-I, mikä löytyy tuolta Google Playstä, missä on vertaistulkin mahdollisuus saada kaiutin puhelimeen. Siihen pitää rekisteröityä, ja siellä ei ole vielä kauhean montaa kieltä. Ne on vasta aloittanut, ja ne kehittää sitä, ja se on vielä toistaiseksi ilmasta. Meillä töissä käytetään Windows-puhelimia, siihen sitä ei saa, mutta Android-puhelimeen saa. Siitäkin voi jossain tilanteessa olla hyötyä, jos ei ole varaa, ei ole niin kuin voi maksullista tulkkia hankkia. Kiitos. Hyviä kysymyksiä. Mielenkiintoista kuulla, että teknologia ratkaisee tämänkin pulman kohta meille. Ja sitten jos palaan nopeasti, ehkä kommentoin näihin, mitä nousi esille, niin kyllä lasta, jos lasta ikää pitää ehkä ottaa huomioon, minkä ikäistä lasta sitten käyttää tulkina, mutta se on varmasti aarre, jos on joku 17-16-vuotias tytär tai poika, kyllä se niin kuin sen pääsee hyvin ehkä kääntämään tiettyjä asioita, mutta joo. Sitten itse ajattelen, että alle noin 10-vuotiaita, 12-vuotiaita, niin ei ole hyvä käyttää tulkkeena. Niin oman kokemuksen perusteella voi sanoa, että ei ole mielekästä tulkata ehkä tiettyjä asioita, ja riippuu varsinkin, mistä on kyse, että lasta pitää kuitenkin suojata, ettei altistu kuulemaan tietyistä asioista, joita hän ei ole valmis tai ei ole kypsä käsittelemään. Mutta kiitoksia näistä kommenteista ja kysymyksistä. Kiitos oikein paljon, Adam, ja jatketaan sitten eteenpäin.